lain mukaan. Edellisessä yhdessä yhdessä että toinen ryhmi laitetaan. Siis kuljettaja sääntöjen mukaan 49 työtä saadaan asetettua 40 ja sitten opus toiseen riviin. Thank you.
että kolmosen tuli pikkasen pyörän täydennyksen kanssa kiireellä. Nurkuun päästiin ja ihan pikku epäilyinen, pikku vaarikaan siihen tulla ja näin tulee kolmioiden. Eli kahteen otteeseen kolmen sisään kerran kiukille. Mutta voitko siis Tonille edessä. Jukka kolmonen. Tapio 10, Tonja Ollaan.